mitään, jos ei pole ja pese. Niin. Ja eikä näitä, jos ei ole mitään, niitä laitettu. Ei. Ainut kala karkkasi lahata. Tulee puhaa. Se on puhaa. No siinä on puhdas. Se ään säteilee komeasti. Aikanaan asuttiin semmoisessa paikassa kuin Pirttimäki oli talon nimi. Ja oli 96 tehty talo. Sitä ennen asuttiin Lakkahirsi-talossa, joka palo. Ja sitten oli tämä kyseinen talo, niin talvivaara tuli ja tuli niitä räjäytyksiä sen verran paljon ja voimakkaasti, että rupesi talo rapistumaan. Uunit ja seinät ja kivijalka ja joka paikka vähän, että asuminen kävi aika vaikeaksi siinä. Ja sitten rupesi tulemaan myös vesiongelmia siinä, että veden laatu rupesi muuttumaan. Ja aina tehtiin ilmoitus, kun aina lisävikoja huomattiin ja sieltä kävivät aina kuvaamassa sitten ja aina kirjasivat ylös. Ja sitten ruvettiin neuvottelemaan, että tästähän pitää päästä muualle, että eihän tässä voi asua. Siinä on se Heikki Mustosen. Kyllä. Se on täältä aina Kajaaniin lähtenyt ja lentokoneessa Helsinkiin. Tarjosivat kyllä, että olisi vaihdettu aina pariakin taloa, että ne oli niin korvessa ja ihan toisella suunnalla, missä olisi haluttu asua. Ei hyväksytty, niin lopussa sitten tehtiin kaupat ja kun löydettiin tämä paikka, tämä missä ennen on asunut Heikki Mustonen, niin entinen kansanedustaja, niin tämä oli perikunnan hallussa ja tämä oli lohkaistu. Täällä sitä nyt ollaan ja yritetään kalastuksella elanto hankkia, mutta jälleen talvivaara puuttuu peliin ja aika vaikeaksi menee tämä kalastus ei niinkään mene, mutta kalojen markkinointi ja sitten ostajat on hukassa, että ei ole kuin yksi ostaja, että määrää aika paljon sen hinnan sitten. Jormasjärven kala ei mene kaupaksi ainakaan, jos täällä päin rupeaa kauppaamaan lehti-ilmoituksilla, niin se on, saa heti täystyrmäyksen. 20 eestä tullut kalla ja 10 reikä tuli sitten. Että sen kala jotenkin joskus menee, joku kysyy, mutta kyllä ne kyselee, että mistä päin se on pyydetty. Ja tämä on vähän veitsenterällä keikkumista tässä. No pitkään siellä kerkesi jo kalastaa lähes 10 vuotta ennen kuin Talvivaaran kaivos tuli ja aloitti toimintansa ja tästä kaivoksesta ajattelin silloin, että se on vain hyvä, että tulee, eikä siitä ole kalastukselle sen kummempaa haittaa. Ja ei tietysti tänä päivänä voi sanoa jo nyt, että ei enempi voisi olla väärässä kuin silloin 2007 esimerkiksi. Hyvä, etten ääneen ruvennut nauramaan, kun Maria Haapamäki esitteli, että pitäisi tehdä nyt niin kalastajien valituksia vielä Vaasan hallinto-oikeuteen. Olisi kuulemma ollut 3 päivää vielä lupa-asioista valittaa, mutta en katsonut sitä aiheelliseksi, koska ajattelin, että eihän tänä päivänä enää voi lupia saada semmoiseen touhuun, mikä se nyt jälkikäteen on helppo sanoa, mitä se on ollut. Isän mukana on aloittanut kalastelemaan ja siitä tuli sitten semmoinen tosi tärkeä harrastus ja sitä kautta sitten ansiotyön lisäksi tein lisäansiotyönä tätä ammattimaista kalastusta ja sitten kun normaali työ loppui, niin siirryin noin 6 vuotta sitten kokonaan ammattikalastajaksi. Tutkin tämän Nuasjärven hommaa, että siellä on kuhaa niin hyvästi, että se kannattaa se kalastus ja niin se myös kannatti ja mä monta vuotta elätin poikani ja itteni sillä ja laskuni maksoin ja Talvivaara Terrafame rupesi tekemään tätä purkuputken ruoppaustyötä Nuasjärveen ja Nuasjärven vesi sitten sameutui niin paljon
ja pyydykset likaantui, kalat kaikkosi tämmöisiltä normaali kalapaikoilta niin kokonaan, että tilanne kävi mahdottomaksi, että sieltä ei enää kaloja saanut niin kuin ennen. 2016 ilmestynyt Luonnonvarakeskuksen raportti tunnustaa Laakajärveen myöten myös jo kohonneet metallipitoisuudet kaloissa. Ja näitä muutoksia pikkuhiljaa rupesi siinä tulemaan. 2010 rupesi perhosen toukat häviämään. Kalat kaikkos normaalista kesäpaikkoistaan pois ja yhtä lailla kuhat rupesi hakemaan syvänteistä matalampia vesiä. Ja yksinkertaisesti katiskot kesäpyynnissä ne rupesi menemään mustaksi. Se lika ei irronnut muuta kuin se aina talviaikaan se silleen siitä hävisi, että se seuraavana keväänä oli taas normaali maalissa. Laakajärven pohjoisosassa verkot haisi ihan niin kuin ne olisi ottanut huusi alta, kun erehtyi syvänteessä käyttämään yhden yön ajan niitä. Ja silloin Laakajärveen ilmestyi ylempää Lumijärveltä, Kivijärveltä, mistä ne tuli Laakajärveen kuulumatonta kalaa. Ne oli paljon vaaleampaa pigmentiltä, että Kivijärvessä oli vaaleammat kalat. Sinne tuli särkeä, tuli haukkeja, tuli ahventa. Ja sanoisin kyllä nyt, että silloin tulivat jo ensimmäiset kalat myrkkyjä karkkuun. Että se täytyy lopettaa kerta kaikkiaan, että tappioita tuli joka reissulla. Ja yritin ottaa yhteyttä tuonne Talvivaaraan tästä asiasta, että voiko se näitä vahinkoja korvata, mutta ei sieltä edes niin suostuttu vastaamaan puhelimeen. Ja jätin soittopyynnön, niin soittopyyntöönkin vastattiin vasta 3 kuukauden kuluttua, että rauhallista toimintaa siellä on. Ja nyt sitten vesi selvisi ja sieltä kuitenkin jonkun verran sitten sitä kalaa alkoi saada, mutta sitten alkoi nämä myyntivaikeudet, että tukkurit ilmoitti, että he ei ota enää Nuasjärven kalaa vastaan. Ja muutenkin kalojen käyttäytyminen muuttui eri tavalla, että ne hävisi sieltä syvänteistä, johon tämä sulfaatti kertyi. Se täytyy lopettaa se homma siellä, koska niin se oli kannattamaton, että ei niitä turhaa kannattanut niitä kaloja pyytää. Ja sitten matalista vesistä, mitä niitä kaloja sai, niin se on vaikeampaa siellä matalassa kalasta, kun pyydykset likaantuu tosi helposti, että niitä pitäisi olla jatkuvasti niin kuin siirtelemässä, puhistamassa. Ja turhaapa niitä kaloja on pyytää, jos ne ei kellekään kelpaa kaupaksi. Että esimerkiksi jos minä veisin Nuasjärven kaloja Kajaanin torille myyntiin, niin tuskin kukaan ostaisi. Laskuja ei saa maksettua ja pankki määräsi, että nyt täytyy panna taloon myyntiin, että muuten ei saa enää lyhennysvapaata noista asuntolainoista. Eli mun omakotitalo ja työtilat mulla on siinä samassa, missä minä korjaan pyydykseni ja teen pyydyksiä, niin nämä pitäisi kaikki nyt myydä pois. Että täytyy etsiä varmaan joku vuokra-asunto. Joo, kun ajatellaan, että miten tyhmää hommaa on, että vedenjakajalle vaaran päälle kuskataan junavaunuilla rikkihappoa, aivan älyttömiä määriä. Ja ne avolouhoksen kasoille lutrataan semmonen myrkky, jotka sehän on selvää, että nehän valuu vesistöihin ennen pitkään. Että eihän tämmöistä voi jatkaa loputtomiin. Kivijärvessä muistaakseni oli 9 ahventa 10 tutkitusta, missä laatunormit ylittyi, ja Laakajärvessä oli tutkituista 10, siellä oli reippaita ylityksiä. Sitten Laakajärvellä tuli kesän ensimmäinen valtava vaahtolautta. Silloin elettiin 25-26 päivän aikaa lokakuuta, ja sunnuntainahan se sitten tämä surullinen kipsisakka-allasvuoto alkoi pikkusen isosti, että sitä on kysellyt, että olisiko se voinut jo pienemmin vuottaa aikaisemminkin, kun siinä oli näitä vähän outoja kalakuolemia. No siihen 2012 kipsisakka-allasvuottoon meillä katkesi sitten Ahven sopimus, että Ahvenen osalta kalastus jouduttiin jo 2012 kesällä keskeyttämään. Se oli meillä niin kuin toinen avovesikauden tukijalka, että kevätpyynti ei ole vieläkään käytännössä korvaavaa
pyyntiä löydetty minnekään. Että kalusto ei riitä isommille järville mennä ja ei niitä vielä tähän päivään mennessä mitään korvauksia ole kuulunut. Käräjäoikeudessahan ne on menossa, että se on vain jännä, että vahinkoja kun tulee, niin kalastajien pitäisi sen jälkeen elää pyhällä hengellä. Tämän ahvenluvan loppumisen takia menetit vuosina 2012-2016 55 000 euroa kaiken kaikkiaan. No se oli vajaa 55 000, minkä ne laski vuosille 2012-2016. Haittahan jatkuu edelleen, että ei se pysähdy sen 2016. Että se jatkuu niin pitkään ennen kuin luonto korjaisi tilanteen. Vaikka se syöminen painuu jostain syystä sinne. Kyllähän se yleensä, se on varmaan sitä, että niin se on aina tuossa silloin kun Kaivosvesien kanssa tekemisissä ollut kaveri sanoi näistä kemiallisista kerrostumista, että millä on ollut hyvä haastaa viranomaisiakin, kun sai silloin oikeita tietoa asioista, niin sieltä oli tämä tuomio, että niin pitkään kuin pieniäkään pitoisuuksia toiminnan takia tulee näille pilantuneille alueille, niin nämä kemialliset kerrostumat ei tule poistumaan. Se vaatii sitten vielä 10 vuosia sen jälkeen, kun toiminta loppuu, ennen kuin luonto lähtee korjaamaan. Niin, mitähän ne olisi tuo Talvivaaran työntekijät mieltä, varsinkin nämä alemmat herrat siellä, että jos heidänkin palkasta otettaisiin 2/3 pois ja sanotaan, että katsotaan sitten 2-3 vuoden päästä, että milläs ne elää sitten sen ajan. Se on, ne mitkä nyt on mennyt, niin ne on mennyt kyllä pitkiksi ajoiksi, että ei sitä kerkeä haavassa olla melko pitkään ennen kuin ne asiat vois korjautua.